Lauri Ruuska, junioreiden SM-lyöntipelien ensimmäinen kierros takana täällä Tarinagolfissa. Miltä nyt tuntuu? No joo, ihan hyvä tuommoinen aloituskierros kolme alle, että se on semmoinen mukava tunnusteleva kierros oli, että hyviä lyöntejä löin paljon, mutta sitten putit jäi vielä vähän uupua, ettei mennyt oikein niin pöörit sisään tarpeeksi hyvin vielä, että kyllä ne tuossa sitten loppupäivänä saa vähän paremmin menee sisään. No, oot varmasti yksi ennakkosuosikeissa täällä, kun kotikentällä pelataan ja kenttä on tuttu ja totta kai paljon tuttuja ihmisiä ympärillä, niin tuntuko painetta? No ei, se on tosiaan enemmänkin semmoista niinku kentän tietää hyvin, ettei niinku tavallaan tarvitse miettiä, että missä on mitäkin, että pystyy pelaamaan aika vapautuneesti sille tutulla kentällä. Ei sille jännitä sen enempää kuin yleensäkään. Eli ihan normikisa muiden joukossa? Kyllä, kyllä. Paitsi juniorikisa, että ei ole näitä junnakisoja enää tullut pelattua hirveästi, että ihan uusia naamoja täällä, kiva nähdä miten nuoret pelaa. No mitä luulet, että tällä hetkellä jaat kärkeä -3 tuloksella, luuletko, että vielä seuraavan päivänä mennään paljon enemmän alle pari? No kyllä, kyllä täällä mennään nyt, varsinkin tänään oli aika tuulinen päivä vielä, että sen takia saattoi vähän jää silleen muutamilla lyöntejä niin vielä kentällä, että mä veikkaan, että tuossa kyllä niin kuin parhaat tulokset tulee olemaan siellä jossakin 5-6 alle niin kuin pari. Siellä on kuitenkin paljon hyviä pelaajia meillä, että kyllä siellä mennään vielä paljon pakkaselle. No mitä pitää erityisesti parantaa? Onko se puttaaminen just, että nostat sitten perjantaina voittopokaalia viimeisissä junnukisoissasi? No joo, puttaamista. Ehkä paremmin lipun alapuolelle enemmän lähestymisiä, että sieltä pääsee paremmin puttaamaan. Ne on kuitenkin suht kaltevat nämä greenit. Yhteen suuntaan kaltevat useasti, että ne on niin kuin paremmin tavalla lipun alapuolella, että sieltä on hyviä putteja. Hyvä. Ei muuta kuin onnea viikonloppuun. Kiitos.